Heidettä vähän lunta vielä, heiduta lisää lunta. Lisää lunta heiduta. Vacation day, and we start really high. Ayo. Täältä. Ski jump tower. I'm scared. No, you're not. Okay. Up, up she goes. Up, up she comes. No, kyllä tässä lämpiä hyvin. Niin, kick and slide. Upeeta. Hienosti menee, anna mennä vaan. Käsineet. No niin, ja sitten alkaa Lilin matka mummotunnelin läpi. Siitä vaan kuule mennä. Siitä vaan kuule mennä. Siinä on mummotunneli sitten. Peppu alas vaan. Ihan hyvin menee. Peppu alas vaan. Tähtää tosta reiästä. Ei sinne päin. Ei sinne päin. Jarruta. Lili. Sun piti jarruttaa. Ei sinne. Ja sitten lähtee kohti intiaanikukkulaa. Siinä otetaan se 50 niin kun kisan niin veripunnittaa tuossa päässä. Tuollekin on muuten vesitorneista se hieno kuva otettu. Sinne mummo tunneli vaan. Sinne lasten perään vaan. Miten voi olla tää niin hankala? Mutta siinä näytän niin helpolta. Se tulee aikanaan sitten. Tasapaino. Balance, balance. Ja intiaani kukkula on taas vallattu. Ski stadium on Lahti, saapuu selkä. The pizza vault has come. Lili, wake up. Pizza has come. Wake up. We are in Lahti now. Wake up. The pizza is here.
Pizza is here. Okay, wake up now. This is my hand. No, nee. Well, okay. It's just, you know, a practice. If I know how to act. And don't forget to subscribe. Don't forget to subscribe to my channel.